Terve! Mä olen Kaisa Hilska ja meillä täällä Karjataidon tilalla on noin 2500 lammasta, 16 nautaa, 4 hevosta ja paimenkoiria. Ja meidän hevoset toimii karjahevosina ja tuolla näkyy kun kvartertamma Betti menee hakemaan nautoja, joilla on kaikilla vasikat. Ne on semmoisia imettäjälehmiä, eli hoitaa oman vasikkansa lisäksi vielä muitakin vasikoita. Ja tuo sitten tänne tarkastukselle. On tärkeää, että kaikki laitumella olevat eläimet joka päivä tarkastetaan, että ne on terveitä ja voi hyvin ja maksut pulleana. Ja täällä on hänen 10-kuinen varsansa Volana, joka tuli esittäytymään ja hän on innolla ollut mukana täällä karjahommissa. Volana on American Painthorse, eli tämmöisiä varsinaisia karjahevosrotuja. Ja tuolla Bettyllä on vielä karjapaimen takana. Volana on Bettin varsa. Hän tuli selvästi kysymään, että tuleeko meidän muutkin hevoset mukaan vai ei. Meillä on sen lisäksi Urika ja Heiron nimiset hevoset. Karjapaimennushan on lähtenyt ihan maatilojen tarpeesta saada hevosia työkäyttöön ja karjahevoset on sellaisia, jotka sitten mielellään työskentelee ihmisen kanssa yhteistyössä ja niillä on semmoista luontaista dominanssia ja halua liikuttaa ja hallita karjaa. Ja meillä tosiaan varsat saa puuhata täällä emien apuna välillä. Niistä on enemmän apua ja välillä niistä on jopa hiukan haittaa, mutta ne oppii siinä samalla sitä eläinten käsittelytaitoa ja osallistuu sitten mielellään. Ja hienosti Volana osallistui. Hän on nyt ihan fiiliksissä. Katsokaa kun minä paimennan. Niin, että ne pysähtyisi siihen puiden alle varjokohtaan. Odota. Mä voin ottaa sitä. Kiitos. Lie down. Lie down. On parempi ilme. Edelleen se pikkasen mussuttaa ja hakee, eli rentouttaa kyllä. Lie down. Lie down. Ja nyt tavallaan se täytyy ajoittaa aika pian se uloslähtö, koska ne jatkaa muuten ohi tosta varjosta. Ja askellaji on vapaa, saa hölkötellä jos uskaltaa, mutta tavoitteena, että pääsis pysäyttämään ne, kun ne on vielä varjossa. Ja hallintapiste on siinä. Hyvä. Pysähdy ensin hallintapisteeseen, silitä hevosta ja lähde sitten kääntämään ne takaisinpäin. Ja koita hetken aikaa pitää ne tuossa varjossa, eli sä voit ne, jotka tuli ulos, työntää takaisin, mutta sitten noustakin uudelleen hallintapisteeseen. Lie down. Lie down.
Näin, koska se, että se laittaa tuosta nostosta kääntymään myös tavallaan opettaa sitä päästämään irti. Lie down.